Jukka Harju, morjesta. Me ollaan Mikon kanssa täällä ja Mikko on yksi meidän selkätreenaajista. Niin keskustellaan Mikon kanssa, että hän antaa vinkit ja kokemukset siitä, että miten voidaan sitä selkää parempaan kuntoon laittaa. Kerro Mikko se sun taustatilanne, että ennen kuin mitään tämmöisiä treenejä oltiin tehty tai me oltiin mitenkään oltu tekemisissä, niin mikä sun tilanne oli, mistä me lähdettiin? Joo, mulla ekat prolapsit itse asiassa fyssarin pöydällä, ensimmäinen syntyi vuonna 2014 muistaakseni, ja sen ensimmäisen prolapsin se oli L4 L5 välissä, se joo, tyypillinen väli, niin ensimmäisen sitten ihan fyssarin ohjella kuntouttelin, ja sekin meni ihan ok, kyllähän ne semmoisetkin liikuttelut sen oireen pikkuhiljaa vei pois, ja en tiedä, sitten aikakin auttaa toki tuossa kohtaa. Mutta kumminkin, niin. Oliko se silloin jo fyssarilta näitä niin kuin kontrolliharjoitteita? Eli oliko ne tämmöisiä niin kuin pieniä ja tarkkoja vai saiko se vahvistuksia? No vähän sekä että sitä mä vaihdoin fyssariakin vielä, kun asuinpaikkakin vaihtoi, niin siinä välissä. Että kyllä siinä oli ihan hyvä kontrolli itse asiassa niin kuin fyssarikin puolta siinä kohtaa. Ei siinä mitään. Tosiaan, niin, ja siis pikajuoksu on lajina, että se iskutus on siinä varmaan se ongelma on tuolla lannerangassa. Teneveis, niin sen sain sitten itse asiassa kuntoutettua vuodessa suurin piirtein. Yllättävänkin hyvin olin yllättynyt, että se parani niin nopeasti. No, siinä kohtaa olin vielä innokas niitä juttuja tekemään, niin aika semmoisella uskonnollisella hartaudella tein niitä kuntoutuksia. Niin tuntimääräisesti sen vuoden aikana varmaan harjoittelin enemmän kuin ikinä, vaikka tietenkin tehoja on ollut. Mutta joo, siitä sitten jatkettiin ja kuviteltiin, että se oli siinä, että homma toimii ja vanhoihin reeneihin kiinni. Ja 2017 hallikauden jälkeen, kun olin juossut vanhalla iällä 48-vuotiaana, niin omat ennätykseni 60, niin siitä innostuneena lähdin sitten keväällä harjoittelemaan vielä vähän kovempaa, kuinka ollakaan, niin räpsy sitten uudestaan. Sitten meni kahdesta välistä siinä kohtaa. Ja siinä kohtaa sitten oli vaihtoehtona lähteä tallaan sitä samaa vanhaa polkua. Ja vähän oli itsellä jo siinä kohtaa mielessä, että ei se ehkä niin kuin muuksi muutu, jos ei sen asian eteen jotain muuta tee. Mä olin sun juttuja nähnyt verkossa ja varmaan naamakirjakin kautta ja jostain niitä sun videoita. Ja kovin niin kuin mielenkiintoiselta vaikutti siinä kohtaa ja fiksulta jutuilta, mutta ei ollut siinä kohtaa vielä ennen sitä 2017 räpsyä, niin tarpeeksi motivaatio lähteä tekemään niitä juttuja. Sitten sen 2017 happeningin jälkeen niin tein kyllä sitä aika nopeasti sen päätöksen, että uutta jotain pitää keksiä ja halusin lähteä sun juttuja kokeilemaan siinä kohtaa. Huomasin ne kyllä aika nopeasti tosi hyviksi. Tosi paljon tulee niin kuin uusia juttuja ja semmoisia liikkeitä, mitä ei ole tullut tehtyä vuosikausiin tai koskaan oikeastaan. Miltä niin kuin nimenomaan, on ihan se niin hetki, kun sä teet niitä ensimmäisiä treenejä, koska tässä on, jos ajat niihin fyssarin antamiin kontrolliharjoitteisiin, niin ne todennäköisesti, tai korjaa, jos olen väärässä, mutta ne keskittyy niin kuin 100-prosenttisesti sinne keskivartaloon. Joo, kyllä. Joo, niin se ero, mikä mun harjoituksissa on, niin me tehdään näitä integraatioita, eli meillä tulee ne jalat, kädet siihen mukaan. Niin miltä se tuntui susta, tai ihan kun sä teet ekoja kertoja treenejä, niin oikeastaan se mun kysymys on, kun toiset saa tieksen avun niin kuin heti, niin kuin Hinni sanoi esimerkiksi, että ekassa treenissä hän huomasi, että nyt lähti veri kiertään selässä, tuli lämmön tuonne, tämä toimi heti. Toiset taas, niillä menee viikko kaksi ennen kuin ne saa niin kuin vähän kiinni siitä, että nyt tämä lähtee niin kuin liikkeelle, niin miltä sulla ihan se eka viikko niin kuin? No ei nyt voi sanoa, että ihan ekalla kertaa lähti heti tulemaan mitään semmoista. Joo. Ihan huikeata muutosta, mutta heti tajus, että ollaan tekemisissä semmoisissa liikesuunnissa ja semmoisia liikkeitä, mitkä on varmasti hyviä, hyviä Euroopalle, että niin kuin sellainen oli uusi niin kuin fiilis koko ajan heti jo alustakin Euroopassa. Mutta että mulla oli aika paljon liikkuvuudessa varmaan ongelmia loppujen lopuksi tuolla lannerangassa, niin ne tuntui heti hyviltä, kyllä ne kaikki faskialinjojen, ne ihan se kuusi perussuuntaa, niin se on ollut mun suosikkiliike heti alusta asti. Eli tässä voi olla, että alun perin sä sait kontrolliharjoitteita, mitkä on tosi hyviä ja nehän kuuluu meille ehdottomasti tämän ohjelmaan, mutta sä et saanut näitä integraatioharjoitteita, mikä sitten johti siihen, että sä sait sun selän kuntoon, mutta kun sä jatkoit juoksemista, eli jalkojen päällä tekemistä, niin se selkä ei sitten ollutkaan opetettu niin kuin siihen, että et se kesti normaalin arjen, mutta kun ruvettiinkin jalkoja käyttämään, niin selkä ei kestänytkään sitä.
Kyllä, kyllä. Ja mä oon itse asiassa tehnyt sen, jos tästä nykyhetkestä nyt hiukan, mulla on pieni tilanne päällä tässä ollut. Nyt se rupeaa taas helpottaa. Se on niin herkkä toi mun selän systeemi. Siellä on vähän valuvikaakin, oikoryhtiä ja tämmöistä. Niin 3 päivää istuin Agility MM-kisoissa katsomossa. Sain selän vähän jumiin siitä ja sitten maanantaina juoksemaan vähän iskutusta päällä, niin se oli sitten niin kuin siinä. Joo. Että se riitti tässä kohtaa. Nyt on onneksi saanut taas jumppailtua paikat aika hyvään kuntoon. Huomasin vaan siinä kohtaa, että on ilmiselvästi tehnyt ihan liikaa niitä liikkuvuuksia ja liian vähän noita kontrollia, noita integrointijuttuja, koska mulla kävi taas vähän sellainen, että nypin rusinat pullasta niistä sun ohjelmista, kun omiin harjoituksiin ympännyt alkuun ja loppuun niitä osia sun harjoitteista ja aika paljon käyttänyt liikaa aikaa niihin liikkuvuuksiin, joka ei enää ole se ongelma. Joo, se on jännä. Ja sehän on osaltaan tärkeää, että pitää tehdä sitä, niin kuin sanoit, että sulla varmaan alun perin oli sitten siellä liikkuvuudessa enemmän sitä ongelmaa, niin se oli hyvääkin, että sä panostit niihin, mutta sitten sä sait sun liikkuvuuden niin kuin kehitettyä, niin sittenhän voi tulla se, että liikkuvuus kehittyykin liikaa ja tuki ei kehity, niin siellä on taas epätasapainoja. Tämä on itse asiassa niin kuin hyvä esimerkki siinä mielessä, että meillä on nämä 3 asiaa tässä hienosti päällekkäin, että alun perin kun sulla meni, niin se korjaantui kontrollilla, mutta ei oltu tehty liikkuvuuksia, mikä sitten osaltaan saattoi olla syy siihen, että se meni uudestaan. Ja sitten ei oltu tehty näitä integraatioita tai vahvistuja, eli hieno sana, mutta ne tarkoittaa siis tietynlaisia kyykkyjä ja punnerruksia, missä me käytetään keskivartaloa niin kuin tietyllä tavalla jalkojen ja käsien kanssa. Ja nyt tämä oli myös, mulla on itsellä siis ihan sama, mulla on itse asiassa sama, tai mulla on 3. ja 4. välissä pullistuma, niin mulla on ihan sama juttu, että jos mä istun pitkään, niin se menee jumiin, ja kuten sanoit, 3 päivää pitkää istumista, niin se menee tosi paljon jumiin. Ja sitten sillä jumissa olevalla rangalla, kun sä menit juoksemaan, niin sehän ei tietenkään toimi. Juu. Ja mulla on ihan sama itsellä, että viime viikonlopun oli jo seminaarissa ja istuin paljon, niin kyllä tänään saa tehdä niinku treenejä ihan, että saadaan se normaalisti, mutta se on hyvä, sen saa takaisin niinku normaaliksi. Kyllä, kyllä. Joo. Mä oon itse asiassa nyt lopettanut sen, että teen niitä harjoitteita, mitkä itselle on mukavia, vaan eniten kannattaa varmaan tehdä niitä, mitkä tuntuu hankalilta. Ja mä oon ottanut semmoisen ajatuksen nyt, mä oon tehnytkin jo pari viikkoa sillä, että mä teen 2 tai 3 kertaa sen pitkän bootcamp-ohjelman. Joo. No ainakin siihen puoleen väliin ilman niitä loppuvenytyksiä. Sen jälkeen vasta käyn tekemässä sen oman varsinaisen harjoituksen ja sitten ne loppuosat sieltä. Mä oon tehnyt vaan semmoisella systeemillä nyt, että mä oon niin kuin tehnyt jokaisen viikon sitä 50 minuutin ohjelmaa vaan kerran, että mä oon niin kuin 1-2 viikkoa, siis joka harjoitus aina eri. En tiedä, onko se kuinka suositeltavaa, mutta mä oon sen pariin kertaan mennyt bootcampiin jo kokonaan läpi sen 12 viikkoisenkin. Ajattelin, että sitä voi noinkin koittaa hyödyntää. Joo, kyllä. Ja sitten sä sanoit, että toiminnallisesta selkätreenistä sä niin olit tuntenut, että se on jo, kaikki on hyvällä mallilla, mutta sitten tehtiin se takimaisen toimisen linjan rekyyliharjoitus. Niin sä kerroit, että sä huomasit sitten siellä puolieroa. Sä et ollut huomannut muissa harjoituksissa puolieroa, mutta kerro vähän siitä. Joo, se on tosiaan vasemmalla puolella. Mulla ne prolapsit ollut parissakin välissä. Tosiaan se presakraalin väli oli se toisen 2017. Happeningissä tuli sinnekin väliin sitten vielä toinen, mutta anyways, ne on molemmat vasemmalla, niin just siinä rekyyliharjoituksesta huomasi, kuvittelin, että kaikki toimii, mutta just tuo vasen puoli oli semmoinen löps, kun koitti sitä rekyyliä tehdä, että monenmoisia puolieroja on saanut bootcampilla ja tuolla toiminnallisella vatsareenilläkin kyllä niin kuin kuosiin, mutta toi oli semmoinen ihan löydös itselle, että en niin kuin osannut kuvitellakaan, että se oli niin pehmeä toi toinen puoli. Tässä on hyvä, niin kuin, tämä on mielenkiintoinen, että on tosi monipuolinen, varsinkin kun sä urheilet ja teet niin kuin kovia treenejä ja niin pikajuoksua, että sä vedät räjähtävää niin kuin nopeuskestävyysharjoittelua ja kautta räjähtävää ja nopeusharjoittelua, niin se vaatii niin kuin monipuolista tätä treeniä, että siellä oli kontrolliharjoitteet, ne toimi, mutta ne ei yksin toiminut. Vaan piti ottaa ne liikkuvuusharjoitteet mukaan, ja ne yhdistettiin, mutta sitten sen jälkeen piti ottaa nämä integraatioharjoitteet, eli käytännössä nämä erilaiset kontrolloidut kyykyt ja punnerrukset, ja sitten kun me otettiinkin tämä tempovaihtelu, eli tämä rekyyliharjoitus, mistä puhuttiin, tai se nyt on vaikea sitä demota, mutta se tarkoittaa niinku sitä, että me selkeästi lisätään tempoa, että se ei olekaan tämmöistä rauhallista, vaan me haetaan niinku selkeästi tämmöistä harjoitusta, niin se, että vaikka samaa liikettä on tehty hitaasti, niin molemmat puolet toimii, mutta sitten kun tehdäänkin nopeasti, niin toinen puoli toimii ja toinen ei toimi. Joo, siellä varmaan hermotuksessakin hiukan vielä vajetta sen prolapsin takia. Saattaa olla, että se ei ihan kerkeä niin kuin lihakset mukaan siihen
Joo. Ja jos mä tästä vedän yhteen, että mikä nyt oli loppujen lopuksi sitten, mikä on sulla toiminut hyvin ja kaikille katselijoille, niin tässä on 4 asiaa, mitkä piti tehdä, mistä yksikään ei yksinään vaikuttanut niin kuin pelkästään. Eli siellä piti tehdä kontrollit, ja ne oli hyvä, mutta ne ei riittänyt. Sitten otettiin liikkuvuudet, mitkä teki paremman kunnon, mutta ei kumminkaan riittänyt yksisteen. Ja nyt kun on tehnyt liikaa itse asiassa liikkuvuutta niin kuin suhteessa muihin, niin sekään ei ole toiminut, vaan tämä tasapainoisen liikkuvuuden, niiden tukiharjoitteiden, kontrolliharjoitteiden ja sitten niiden kyykkyjen ja punnerrusten, myös niiden ikävien asentojen. Ja sitten vielä tämä tempovaihtelu. Että se ei riitäkään, että me tehdään niitä vatsa- ja selkätreenejä ja kyykkytreenejäkään niin kuin pelkästään silleen kontrolloidusti, vaan näitä se ei parannakaan tätä sitten, koska juoksussahan sä meet nopeasti, niin sen selän lihasten pitää pystyä tukemaan sitä rankaa siinä nopeassa reisiluiden liikkeessä, niin sen takia näissä tukiharjoitteissakin on tärkeää olla näitä niin kuin tempovaihteluita, ja nämä sopii kaikille erittäin tärkeästi, että vaikka ei olisikaan niin kuin vetäisi pikajuoksua, mutta varsinkin jos on urheilija, niin tarvitaan niin kuin näin monipuolisesti sitä harjoittelua, ja lyhyesti ihan se, että kun sä oot tehnyt näitä harjoitteita, niin sä pystyt itse asiassa juoksemaan, ja kuten sanoit, sanoitko sä, että sä teit nyt 48-vuotiaana 60 ennätyksen? Joo, nyt on 50, mutta tosiaan se oli kyllä vähän, silloinen valmentajakin ihmetteli, että noinkin voi käydä. Se oli kumminkin, lähtötasostahan se kaikki on kiinni, mutta se oli tavallaan ne löysät niin kuin juosti jo 10 vuoden aikana pois. Että, Hei, mitä sanotaan, että jotkut miettii, että lähtisinkö mä nyt tämmöistä treeniä kokeilemaan tuolle selälle, niin mitkä sun niin kuin lopputerveiset olisi? No, ilman muuta kaikki vaan mukaan ja kannattaa kokeilla. Se huomaa kyllä itse sitten aika nopeasti, että kuinka hyvää se tekee. Ja siis, vaikka olisi niin kuin lähtötaso mikä hyvänsä, vaikka itsellä nyt on treenitausta ja tollaan, niin ei se oikeasti vaadi sitä. Kyllä mä oon aika monelle, niin kuin mulla on pari valmennettavaakin ollut tuossa, niin lähtötaso vähän alempana, niin on kyllä heillekin suositellut ja saanut houkuteltua mukaankin ilmeisesti ihan bootcampiin asti. Yes. Pelkästään positiivisia palautteita tullut mun korviin. Yes. Hyvä. Hei, iso kiitos tästä. Toivottavasti saamme motivoitua ihmisiä treenaamaan lisää. Kiitos paljon. Kiitos.